Terve. Nyt on sitten toukokuun loppu vuonna 2025. Ja nyt se sitten alkaa. Mutta kauanko se sitten kestää, niin sitä ei sitten vielä herrakat tiedä. Kun meillähän on tämmönen 67 vuosimallinen Vortti. 3 tonnia. Tässä nyt on jo vähän ollut joskus kovassa käytössä, niin se on vähän kärsinyt. Ja sitten siinä oli aikoinaan oli koppi. Ja se oli näissä kiinni. Mut sen nyt sitten joku jo kerkesi antaa romunkeräjälle. Se oli semmonen kyläsepän tekemä. Oon joskus nähnyt sitä, että semmosia muitakin on ollut, mutta sitten en osaa kuvailla, että minkä näköinen se oli, mutta se nyt vähän harmittaa, että se tuli annettua pois. Mutta jos tätä nyt rupeaa sitten vähän entraamaan. Kun tämähän on sitten vähän mennyt tai joku ajo seinää. Niin se on no toi nyt on aika kohdallaan, mutta toi on pielessä ja samaten toikin ei ole tosta keskeltä tuu. Se on mennyt pikkusen koko helahoito tosta toi peltiosa tonne taakepäin. Toika ei mene tosta keskeltä niin kuin sen ilmeisesti kuului suutuuttaa mennä. Mutta kuinka tää nyt sitten turpoaa tämä? Nyt on vaan ajatus sitten, että puretaan se ja maalataan. Kun siinähän on se vika, että nostolaite ei kylmänä toimi. Niin vikahan on tuolla. Elikkä tuossa on se hydrauliikkapumppu. Se on varmaan sen verran väliä, että se ei kylmänä jaksa imeä sitä öljyä. Et sitten kun se sinne saa tavallaan paineet päälle, niin sitten se kyllä pelaa. Sitten se kyllä nostaa nostolaite. Mutta sitten kun taas laskee alaspäin, niin sitten se ei taas kohta heti nosta sitä, kun se on paineet hävinnyt sieltä. Kun siihen saisi korjaussarjan. Mutta se nyt on sitten niin ja näin. Nythän siis saa tarvikkeena pumpun, uuden pumpun, mikä nyt viime kattoman, viimeksi kun sitä netistä kattelin, niin se oli jonkun 500 €. Se pelkkä pumppu, mikä kävisi tuossa suoraan kiinni. Ainut, että noi putkethan lähtee tuolta, imuputki ja paineputki on tuossa vierekkäin. Ja menee täältä.
imuputki ja paineputki. Mutta noita putket ei käy suoraan siihen kiinni, ettei ne joutuisi teettämään. Et se nyt on sitten sellainen juttu, että kun eihän tällä nyt mitään, tuskin kukaan koskaan enää mitään tekee. Siis töitä. Lohkolämmitinkin siinä on ollut. Siinä on vaan laitettu tommonen letku sitten tavallaan tulpaksi. Kun sehän nyt on aika, niin kuin joku jo on joskus siellä kommenteissa sanonut, niin kannattaisi pestä. Niin aloitetaan siitä pesuhommasta se nyt kuitenkin sitten ekana. Ja mitäs tästä nyt sitten muuta? Kun otetaan sitä puretaan sit nyt pikkusen, että saadaan se vähän paremmin pestyä. Niin, kun tästä nyt sitten unohtui ihan, mutta kun sen olin kaivannut jo esille. On olemassa tämmönen rauta. Mulle on sanottu joskus, että se kuuluisi tähän. Elikkä kun Englannissahan ne ei käytä tällaista. Taikka tiedän nyt varmasti sitten, mutta nehän ei yleensä käytä vetokoukkua. Niillä on se semmonen vähän ton näköinen laitos siinä perässä. Millä ne vetää sitten tavallaan niin kuin vankkureita. Niin mulle on joskus sanottu, että toi rauta kuuluisi tähän. Mutta mitä se tarvitsee sitten, että sen sais käymään tänne, jos se nyt sitten on tähän. Että jos joku sitä jotain tietää, niin voi laittaa sitten vähän kommentteihin. Joo.